Kesäloma oli juuri alkanut ja lapset olivat täynnä energiaa. Ellan ja Leon mielessä pyöri ajatus suuresta seikkailusta. He olivat kuulleet tarinoita salaperäisestä metsästä kylän laidalla, jossa sanottiin olevan piilotettu aarre. Kukaan ei tiennyt tarkalleen, missä aarre oli, mutta monet olivat yrittäneet löytää sen. Ellan ja Leon päätös oli selvä, he aikoisivat olla ne, jotka löytävät aarteen. Ensimmäisenä aamuna he pakkasivat reppunsa huolellisesti. Ella otti mukaansa kartan, eväät ja taskulampun. Leo taas otti vanhan kompassin, joka oli kuulunut hänen isoisälleen, sekä kirveen ja köyden. He tapasivat toisensa metsän reunalla, valmiina kohtaamaan mitä tahansa. Metsä oli tiheä ja täynnä korkeita puita, joiden lehvästö suodatti auringonvaloa. Polku oli kapea ja mutkikas, mutta he kulkivat eteenpäin innokkaina. Hetken päästä he saapuivat pienen puron luokse, joka virtasi rauhallisesti. Kartan mukaan meidän pitää ylittää tämä puro, Ella sanoi ja tutki karttaa tarkasti. He löysivät kaatuneen puunrungon, jonka yli he pääsivät kuivin jaloin puron toiselle puolelle. Matka jatkui syvemmälle metsään, missä polku muuttui yhä vaikeakulkuisemmaksi. He saapuivat vanhalle kiviröykkiölle, joka näytti muinaisen rakennelman jäännöksiltä. Leo käänteli kompassiaan ja varmisti, että he olivat oikealla reitillä. Ella huomasi jotain kiiltävää kivien joukossa. Leo, katso tätä, hän huudahti ja kumartui poimimaan pienen hopeisen medaljongin. Medaljongissa oli kaiverrettu merkki, jota he eivät tunnistaneet. Tämä voi olla vihje, Leo sanoi mietteliäästi. He jatkoivat matkaa, kantaen medaljonkia mukanaan. Päivä kääntyi iltaan ja he päättivät leiriytyä suurelle aukiolle, jonka reunalla kasvoi vanha tammi. He sytyttivät nuotion ja nauttivat eväistään. Illan pimetessä Ella ja Leo istuivat nuotion ääressä ja tutkivat löytämäänsä medaljonkia. Tämä näyttää osalta isompaa kokonaisuutta, Ella totesi. Ehkä metsässä on lisää tällaisia palasia, jotka johdattavat meidät aarteen luo. Seuraavana aamuna he heräsivät aikaisin ja jatkoivat matkaansa. He kohtasivat monenlaisia haasteita, kuten jyrkkiä rinteitä ja tiheää kasvillisuutta, mutta eivät antaneet niiden lannistaa itseään. He löysivät lisää vihjeitä, kuten vanhoja kartanpalasia ja kaiverruksia puiden rungoista. Kolmantena päivänä he saapuivat suurelle luolalle, joka näytti muinaisen pyhätön sisäänkäynniltä. Luolan suuaukolla oli kaiverrus, joka muistutti medaljongissa olevaa merkkiä. Tämä on se paikka, Leo sanoi jännittyneenä. He sytyttivät taskulamput ja astuivat varovasti luolan hämärään. Luola oli täynnä ikivanhoja merkkejä ja piirroksia, jotka kertoivat tarinoita menneisyydestä. Ella ja Leo seurasivat käytävää, joka vei heidät yhä syvemmälle maan alle. Lopulta he saapuivat suureen kammioon, jossa oli kivinen alttari. Alttarin päällä oli suuri arkku. Leo tarttui arkkuun ja yritti avata sitä, mutta se oli lukittu. Medaljonki! Ella huudahti. He asettivat medaljongin alttarin kaiverrukseen ja arkku aukesi hitaasti. Heidän silmiensä eteen avautui loistava näky, kulta- ja hopeakolikoita, jalokiviä ja vanhoja asiakirjoja. Ella otti yhden asiakirjan käsiinsä ja alkoi lukea sitä ääneen. Tämä aarre kuului muinaiselle heimolle, joka asui tässä metsässä. He jättivät sen jälkeensä suojelemaan kyläänsä ja toivoivat, että se löytäisi arvoisensa haltijan.
Asiakirjat kertoivat myös, että aarteen avulla voisi parantaa kylän elinolosuhteita ja auttaa kaikkia sen asukkaita. Ella ja Leo tiesivät heti, mitä heidän täytyisi tehdä. He pakkasivat osan aarteesta reppuihinsa ja palasivat kylään. Kyläläiset olivat ensin epäuskoisia, mutta kun he näkivät lasten löytämät jalokivet ja asiakirjat, he alkoivat suunnitella, miten aarteen varoja voitaisiin käyttää kylän hyväksi. Kylään rakennettiin uusi koulu, kirjasto ja terveysasema. Kyläläiset istuttivat yhteisöllisen puutarhan ja alkoivat järjestää säännöllisiä tapahtumia, jotka toivat ihmiset yhteen. Ellan ja Leon rohkeus ja kekseliäisyys saivat paljon kiitosta ja heidän seikkailunsa inspiroi monia muita kylän lapsia. Eräänä päivänä, kun Ella ja Leo olivat käymässä vanhassa mökissä, he tapasivat vanhan miehen. Mies esittäytyi metsän vartijaksi, joka oli seurannut heidän matkaansa. Hän kertoi heille, että oli heidän esi-isänsä ja että aarre oli osa heidän suvun perintöä. Mies opetti heille vanhoja taitoja ja viisauksia, joita he voisivat käyttää kylän hyväksi. Ella ja Leo jatkoivat seikkailujaan, mutta tällä kertaa heillä oli enemmän tietoa ja taitoja. He oppivat arvostamaan luontoa ja yhteisöä, ja heidän rohkeutensa ja kekseliäisyytensä inspiroivat muita kylän lapsia. Seikkailujensa myötä Ella ja Leo kasvoivat paitsi fyysisesti myös henkisesti. He oppivat, että todellinen aarre ei ole pelkästään kultaa ja jalokiviä, vaan ystävyys, yhteisöllisyys ja oppimisen ilo. Heistä tuli kylän sankareita ja heidät muistettiin pitkään heidän hyvistä teoistaan. Aarre toimi monien kyläläisten innoituksen lähteenä. Lapset alkoivat järjestää omia seikkailujaan ja leikkejään metsään, aina toivoen löytävänsä oman salaisuutensa. Vanhemmat pitivät silmällä, mutta samalla he antoivat lapsille tilaa kasvaa ja oppia. Ella ja Leo, nyt hieman vanhempina ja viisaampina, päättivät jakaa löytämänsä tiedot ja tarinat muille kylän asukkaille. He järjestivät säännöllisesti tarinankerrontailtoja, joissa he kertoivat seikkailuistaan ja siitä, mitä olivat oppineet. Näiden iltojen aikana kyläläiset kokoontuivat yhteen, jakaen omia kokemuksiaan ja unelmiaan. Metsästä tuli tärkeä osa kylän elämää. Se ei ollut enää pelkästään salaperäinen paikka, vaan se oli täynnä mahdollisuuksia ja seikkailuja. Metsä tarjosi kaikille jotakin, rauhaa, inspiraatiota ja joskus jopa pieniä aarteita, joita löytää. Eräänä iltana, kun Ella ja Leo istuivat yhdessä kylän aukiolla, Leo otti esiin vanhan kompassinsa. Muistatko tämän, hän kysyi hymyillen. Ella nyökkäsi. Totta kai muistan. Se johdatti meidät ensimmäiselle seikkailullemme. Leo käänteli kompassia kädessään ja sanoi, ehkä on aika lähteä vielä yhdelle seikkailulle. Ella hymyili ja tarttui Leoa kädestä. Minne ikinä kompassi meitä viekään, tiedän, että löydämme taas jotain upeaa. Ja niin he lähtivät valmiina kohtaamaan uudet haasteet ja löytämään uusia aarteita. Metsä ympäröi heitä tuttuun tapaan, mutta jokainen askel toi mukanaan uuden tunteen. He kulkivat polkuja, joita eivät olleet aiemmin huomanneet, ja löysivät paikkoja, jotka olivat jääneet heidän ensimatkallaan huomaamatta. Metsä tuntui elävän heidän kanssaan, tarjoavan uusia tarinoita ja salaisuuksia jokaisella askeleella. He kohtasivat vanhan naisen, joka asui metsän laidalla pienessä mökissä. Nainen esitteli itsensä Marjaksi ja kertoi tietävänsä heidän seikkailuistaan.
Olen asunut tässä mökissä koko elämäni ja nähnyt monia seikkailijoita, Maria sanoi hymyillen. Mutta te olette